Katse eteen. Päin. Lepo. Noin. Nyt meni hyvin. Katse eteen. Päin. Lepo. Nyt keskitty. Tehdään sitä vielä kerran rauhassa. Asetop. Ojennus. Katse eteen. Päin. Lepo. Nyt meni hyvin. Viimeinen oli hyvä. No niin, nyt te osaatte sen. Lepo oli viimeinen komento, muistakaa. Joo, tää on hyvä. Nyt meni hyvin. Nyt harjoitellaan taas sitä käännöstä. Lepo. Hyvä. Todella hyvin menee. Ei ikinä uskoisi, että aloitettiin vasta parikymmentä minuuttia sitten harjoitella. Aseto. Käännös vasempaan. Ei. Ojennus. Katso. Mahtavaa. Kädet oikealle katseet. Todella hyvin. Katse eteen. Ei. Lepo. Nyt pidetään tauko. Meni tosi hyvin. Olo helpommin. No, tää on hyvä. Tämä on hauskaa. Ei tarvitse muuta kuin stepahtilla vaan perässä. Hei! Paikka ei saa olla kuin mustalaisleiri! Reput riviin sinne seinustalle. Osa repusta on lähdössä. Aha. Moi! Lähdetään viemään. Lähdetään vielä. Se oikeesti suojaa. Okei. Jos et saa kiinni, sitä voi. Onko toisinpäin? Kauhean löysä, niin sitä voi vähän kiristää. Kyllä on paljon kiristää. Onko tää väärinpäin? Laittaa sen tuohon leukaan. Se on tämmönen leuka. Hei! Tuntuuko se, että se on ihan hyvä päässä? Älä liikkuu. Tervetuloa. No niin. Joo, siellä vähän Tää löytää jätti. lähdetään taipaalle. Palkko painaa tuon potin. Sun pitää kysyä, kun tulla takaisin.